Noustaa sinne vitoseen tästä. Missä ne ens kesä suviseurat on? Porissa. Onks se oikeesti Porissa? No, mä en tiedä, Santeri on sillä lailla sanonut. On. Missähän päin ne on? Onks ne lentokentällä? Varmaan. No mitä helvettiä sen siellä? Joo, ei vissiin paljon koneet lentää. Kato Pihvi, mitä sä täältä teet? Pihvi uhoks vähän tähän mikkiin. Ootteks ilmoittautunut ECL? Juu, tällä joukkueella mennään vitusta ECL. Kuka siellä jotain ECL puhunut? Tuo... Juntit HT-faani, kun tuli sparris vastaan, niin kysyi, että ollaanko me ilmoittauduttu ECL. Mä laitan, ei meillä taso riitä. Laitetaan sillä lailla. Perttu laittaa päähän, kun se ei päästäisi ryhmään. Se olisi kyllä videoviihdearvon kannalta ehkä vähän nostattava tekijä. Ei. Ai mikä? Juupi. Mä kannatan. Ei perkuota. Se mä ainakin muuteensa, jos se tulee. Hei, mä kävin vettä teetäkin. Tee? Et vittu. Ihana Jouni 17. Jouni? Siinä on mies. Joonas on vähän semmosen lapsen nimi, mutta jumalauta, jos äijän nimi on Jouni, niin ei voi olla kun tuu työmies. Ei voikaan. Vois muuten Santeri, jos se on. Teen keittäjä. Silti sä pelaat sen kanssa joku päivä, joka päivä kuin 8 tuntia. Niin pelaankin. Tähän mennessä päivä syötä. Älä syötä. 100. Oho, no nyt on kova äijäri. Vittu on ruma tuuletus. Älä. Toi se Keinin legendaarinen. No niin, ala sinun jauhaa statseja sitten, kun pääsit palaan teistä. Onks niinku... Minäs huono toi on? Onks niinku kertomista se, että kuka teki kenenkin tuuletuksen näistä, niin ne on statseja? Ei, mutta mä pystyn remo... Ei. Niinku näkemään tulevaisuudet, että sä alat jauhaa, että mikä peli ja mihin kello on aikaa. En mä tiedä mikä peli se. Santeri, tuo... No. Se mikä oli äsken maalissa, se on kuulemma jossain ECL-pelissä kokoonpanossa. Joo. Mikä käyttäjä? Päästi 11 maaliin. Mutta ei se vissiin maalivahti oo. Tai kun sä sanoit, että maalivahti ei oo se juttu. Ota sen mä katson. Se on sinisen yli kiekkoa maalille. No niin, Lindelin maali. Rumpu. Tää oli mun maali sun piikki, kyllä. Ei tässä oikein ketään muuta voi syyttää, kun Rumpu ite piski sen sinne. Mä pyysin ja laitoin sen ite sen maali. Mä en ois ihminen, jos Rumpu ois pistänyt ton Santerin piikki. No, siis Santeri, niinku, vittu se on pellä. Mä juon teetä, mä osaan rauhoittua. Sä oot Rumpu. Ota se Kjoni! Yes! Yes. Santeri kyllä niin paskatappelu on varmaan. Häviää. Paskatappelu. Mulla käy aina nykyään nui. Joo, edellisessäkin. Se on niinku sun semmonen homon tuuri. Heittekö mä kiekkuun katsomuun? Ei. Ei saatana. Hei, pelata aikaa tää loppuun, että Santeri pääsee kentään. Niin sama. Ei, hei Sona, et mee. Et ei. Mee, et mee. En mennyt. Ei. Takaa se pois. Santeri, miltä tuntuu siellä? Mä uskon toi. Ei! Sada! Oni. Sadalle ei enää syötetä. Joo. No mitä vittua? Mä oon tässä välissä vettä. Sen takia tuli maali. Ei tullu. Mä painan kolmiota jo. Koska lämäri syöttö. Mä yritin mennä estämään. Rebound. Remo, älä pelaa itteäs ulos nyt. Noni! Voi vittu! Kyllä se pelasi itteensä ulos koko kentällä. Niin se pelasi itteensä ulos tuonne kaukalla ulkopuolelle boksiin. Palsu! Noni! No niin! Niin! Remo piikkiin joo. Meni. Mitä? Oo. Tänne Remo piikkiin, koska... mä en ois joutunut pakiksi ilman remoa. Joo, paskat. Joo, tää oli sun piikki. Ei ollu ku... remon. 25% remo, 75 valsun. Laskeks sä statseja? Mitä helvettiä? En, ku prosentteja. Sama asia. Statsit ei oo prosentteja. No, itseasiassa statsit koostuu aika lailla prosenteista. Statistiikka. Joo, tilastotiede. Joo, päänkiä. Pitäis maa kutosen jälkeen tietää. Interpolointi. Hyvä. Niin. Pitäis tietää, mikä on interpolointi ja ekstrapolointi. Oleellisia tietoja. Mitä? Mun mielestä Rumbo on paremmin matikassa kuin Remo. Ei vittu. Voi jumalauta. Millä perusteella? Sä ei paremman numero. Niinpä, homo.
Haista vittu, haista. Joo, laita lörtsyyn. Ei se mennä, laittaisin pitää peliä. Vede. Noin. Tää oli hieno. Vika minuutti. Arvotko sen nappi, mä vaan rämppäsin. Tää tappii tonne eteenpäin. Ihmeet, et sano jäähyystä. Mä käyn semmoset pikaset suihkut tän pelin jälkeen vetämässä. Salme siinä on joskus nähnyt jossain. Se on hienoa. Päällikkö. Poliisit mennä. Oi, Hitler ykkössentter. Mä en taklaa, mä kunnioitan sitä. Rumpu, sä pääset sieltä. Tässä ollaan. Mä haluat saattaa sille se, hoi mä olin snapissä. Mä olin Remo. Ei jumalauta. Ei Hitleriä noin vaan voitat. Mitäs me tarvittais Hitlerin voittamiseen? Talvi, joo. Häh? Talvi ja heroini. Joo. Hehe, lauta, että oli hauska. Ei oo Hitler enää, elikkä Remo. Kato, no heti onnistu. Niin vittu. Puolustuksen piikkiin tämä. Suojaa. Oi, kalas sai. No kerran jotain hyödyllistä kiekollisena. Voi se tehdä. Homo. Rumpu sai paskasyöt. Yläpöyki. Morola. Oli hyvä teijö tätä aika. Mä just miettinkin, et missä oot ollut. Oliks sulla mikä? Ettan. Ei se oli. Liptonin Blue Fruit. Ois muuten Santeri. Mä juon teetä ehkä 5 kertaa 2 viikossa. Statseja. Kyllä. Hyysaa. Statseja. Valsu, älä sit taklaa sitä, sä saat jäähy siitä. Enkä saa. Toni. Jaa. Oi vittu. Kiitone. Kehaa riitä. Ouu, se oli hyvä Santeri. Noni. Oi vittu. Esa. Noi. Hypätään sinne laitaan. Näytetään vittu kamera miehelle. Meitsi on kohta kentällä taas. Pistä päätyy vaan rumpuun. Oi. Hei, mä tuun sit kolmantena aaltona tän. Remo, eiku Valsu, rysti alas. Alas. Tää tullaan. Kolmas aalto. Mä en maalilla. Meskaa enää mitään. Täällä on kunnon massa. Mulla tää saadaan kas. Santeri. Ei jumalau. Se oli vähän huono, mä yritin Remoon. No älä vitussa. Älä nyt Remolle yritä aina. Noi. Nyt ne tappele. Noi helvetti. Hyvä rumpu. Vitu Hitleri. Ei mä haan taas jonkun myllyn täältä kans. Hitler, haista vittu. Tuu. Hei, Hitler, paskus se. No ei se syrjitä tapella. Ei! Tää on kyllä ennennäkemätöntä. Homo! Vittu Hitleri menee kyllä mulle. Vittu se menee niin. Mun ihoalle. Se voittaa mut aloituksessa. Se voittaa ei. Tappelussa. Noniin. Kato, ei kannata kaurustaa iso aalle. Ei kannata. Kato, on kai sulla niinku Hitlerin ulkonäkö. Näet ois vähän naamaa. Juma saatana. Mites tossa on se yks NHL-15 EASL-video, missä tuli ne tyypit vastaan, jotka alkoi soittaa jotain natsipoppia? Yeah. Ai, me ei ollut. Vissi mä ollut sillä. No ei minäkään ollut sillä. En mäkään ollut sillä. Sillä oli vaan Matti ja Jatspe. Oli silloin sillä. Oi! Hei, päästäkää maali. Ei ne ehi enää. Ehti. Oi, sieltä vielä kaatu. Täys kaatu. No, nousu vitos divisiona. Sentä mulla oli 8 taklausta, juu. Santeri, voitko nyt vittu painaa? Homo. Sitä ei paineta ennen avioliittoa. Hehehehe.